Tällä hetkellä mielestäni Heinävedellä on tosi hyvät palvelut verrattuna tämän kokoiseen paikkakuntaan, niin ei äkkiä tule mieleen, että onko me Suomessa niin toista paikkakuntaa, jossa on näin laajat palvelut. Paikkakuntanahan tämän kokoisen paikkakunnan Heinävesi on harvinaisuus, että täällä on näinkin useita erikoisalan myymälöitä vielä. Että kyllä me ollaan ihan tosi yllättyneitä siitä oltu. Että kuitenkin asukasmäärältään kohtalaisen pieni pitäjä, niin miten hyvin täältä saa kaikkea. Ei Suomessa kovin monta tämmöistä vastaavaa paikkakuntaa tämän kokoista löydy, jossa tämä palvelujen määrä, erikoispalvelujen liikkeiden määrä on olemassa. Ja sitten kun tähän muutettiin nyt tähän kirkonkylälle, niin kaikki on tuossa 200 metrin päässä. Niin se on ihan tosi mahtavaa. Myyjät tuntee jo ihmiset ja siinä jo tulee se helppous. Että täällä tunnetaan nämä asiakkaat ja asiakkaat tuntee meidät. Niin totta kai yrittää myydä sille asiakkaalle juuri sopiva tuote. Ja olla vastuussa siitä laadusta ja koneiden toimivuudesta. Että jos sä pääset tekemään valinnan ystävän kanssa ja sä voit luottaa siihen, että mitä se kertoo sen tuotteen ominaisuudesta ja sä voit luottaa siihen niin, että jos tulee joku ongelma, niin se et ole vaan mikään halkopinossa, vaan sä oot ihan sä oot tuttu. Se on hyvä, että tunnetaan asiakkaat ja melkeinpä tiedetään heidän sairaudet myöskin. Ja sitten se, että tuommoinen yhteistyö terveyskeskuksen hoitajien ja lääkärien kanssa on kyllä tosi helppoa. Kun siinä on olemassa jo tämä läheisyysetu, että kukaan ei ole lähempänä kuin heinäveteläinen yrittäjä. Mutta siihen täytyy sitten liittää tietysti, että siinä täytyy liittää palvelua ja hintaa ja saatavuutta ja että jotain semmoisia elementtejä, mitä se asiakas arvostaa. Musta se on lähinnä se tärkeää tässä bisneksessä, että se mitä myydään, niin tehdään se homma täysillä. Että ennen vaikka vähän suppeampi valikoima, mutta se, että se tietotaito pitää olla hanskassa. Niin, kyllä se vuosien ja vuosikymmenten kokemus tuo sen asiantuntemuksen näihin asioihin, että se on ihan luonnollista. Asiakkaan on myöskin helppo sitten ottaa meihin yhteyttä, kun tunnetaan ja tiedetään, niin kysyä ja neuvoa, minkälaista konetta hän tarvitsee, tai sitten jos siinä on jotain ongelmia, niin ottaa sitten heti. Ja tämä tietysti liittyy myös siihen, että ostetaan paikkakunnalta, niin saadaan ne neuvot ja apu sitten heti siitä läheltä. Se meilläkin, että tämä valikoima kaiken kaikkiaan on aika suppea, on erikoistettu näihin tiettyyn tuotteisiin, mutta se, että niistä tuotteista me kyllä sitten tiedetään kaikki mahdollinen. Yritetään tietysti kilpailla kaupunkiapteekkien kanssa palvelulla. Uskon, että meillä on vähän nopeampi palvelu kuin monessa kaupunkiapteekissa, tietysti vähän paikasta riippuen. Ja sitten just tämä, että tunnetaan ihmiset, niin tuo semmoista joustavuutta kyllä siihen palveluun sitten. No, meillä hoidetaan kyllä kalusteet kotiin omalla kuljetuksella. Yleensä myöskin sitten, jos asiakas niin haluaa, niin kalusteet valmiiksi koottuina, että ne ei ole vaan sitten paketissa. Jos ajatellaan vaikka astianpesukonetta, niin jos asiakas haluaa, niin se tuodaan kotiin ja asennetaan paikalleen. Vanha kone viedään pois. Hävitetään pakkaustarvikkeet. Ei tarvitse talon roskiksia täyttää niillä. Se on herättänyt hämmästystä varsinkin, kun meillä on täällä tätä kesäasutusta paljon ja ne kesäasukkaat
tulevat tuolta Etelä-Suomesta, pääkaupunkiseudulta ja muualta. Ja he pitävät suurena ihmeenä sitä, että täällä saadaan tavara vapaasti mökille. Kun heillä kotona siellä, niin vaikka on viereiseen kortteliin toimitus, se maksaa. Ja sitten ehkä vielä tulee kasaajat erikseen, joille maksetaan erikseen. Että periaatteessa se, mitä me myydään, niin se me myös huoletaan. Ja nykypäivänä huolto on entistä tärkeämpi sen takia, että laitteet koko ajan tulee teknisemmäksi. Ja sinne ei niin kuin tämmöinen itsemies hyvin paljon enää pysty niille laitteille mitään tekemään. Ja asiakkaat kyllä arvostaa sitä, että on huolto. Tämähän on tämä huoneistoni uusittu täysin, että ihan rakennettu sisältö täysin uudiksi ja samoin niin kalusteet hankittu uudet ynnä muut, että ainoastaan runko on entinen. Reilusti yli puolet, varmaan 80%, niin kaikista hankinnoista pystyttiin tekemään Heinävedeltä. Täältä saatiin tosi hyvät toimittajat ja tekijät. Tuotteita on meillä varastossa noin 4000 kappaletta nimikettä ja 5000 löytyy suurin piirtein tuona toimitusmyyntitavarana. Ihan kaikkea tavaraa ei pysty varastossa pitämään vähäisen kysynnän vuoksi, mutta viikoittain suuntakuormissa saadaan sitä tänne meille kotiutettua. Meillä on todettavan erittäin monipuolinen mallisto. Meillä on tätä toimittajia sadoissa luettava määrä, 300–400, mukaan luotaan kaikki kotimaiset toimijat, joiden kanssa voidaan olla yhteistyössä. Ja sitten vielä tuontitavarat lisäksi. Että meillä on valikoimaa sillä tavalla, jos toki ei tietysti myymälän pinta-ala ole tuhansissa neliöissä, vaan meillä on tämä reilu 500 neliöä käytettävissä, että siihen nyt ei mahdu esille niin paljon, mutta sitten toimitusmallisto on tosi kattava. Vaikka neliöitä on vähän, niin me pyritään pitämään niin hirveän paljon tuotteita valikoimissa ja sitten tilataan asiakkaiden toiveiden mukaisesti ja mahdollisuuksien mukaan 48 tunnin sisällä jopa sen tuotteen saadaan tänne hyllyyn, mitä ihmiset pyytää. No kyllä itse asiassa toimitusmyyntinä on semmoisia tuotteita paljon just mitä vähemmän liikkuu, että niitä ei kannata varastoida ja ne on aika kalliita yksikköhinnalta, että niissä sanotaan, että keskimäärin viikon toimitusajoilla pystytään palvelemaan. Logistiikka Heinävedellä toimii kyllä erittäin hyvin, että monesti tavara saadaan huomiseksi tai viimeistään ylihuomiseksi. Pyritään kyllä pitämään täällä varastossa semmoisia lääkkeitä, joita tiedetään, että täällä lääkärit määrää. Että kattavasti olisi tämä kunnan tarvelääkkeitä aina varastossa, mutta jos jotakin lääkettä ei meillä varastossa ole, niin se seuraavaksi päiväksi aina saadaan tilattua, eli varsin nopealla aikataululla. Ja mikäli joku ihminen haluaa sitten, tai asiakas haluaa jotakin valmistetta, ihan vaikka tämmöistä jotain kosmetiikkavalmistetta, jota meillä ei ole varastossa, niin tosiaan seuraavaksi päiväksi siitä ei asiakkaille tule mitään lisäkustannuksia. Jotenkin on niin kuin hirmuisen hieno tämä niin kuin yhteishenki, että opastetaan niin kuin yrittäjältä toiselle, että jos nyt meiltä ei jotain saa, niin käypä katsomassa tuosta viereisestä, että sieltä varmaan löytyy. Ja sitten kun täällä on nämä liikkeet tämmöisiä hauskoja, että
se liikkeen nimi ei välttämättä kerro koko totuutta, että sieltä tiskin alta löytyy kyllä ihan vaikka mitä. Se on nimenomaan näin, että silloin kun sä et ole siihen ketjuun sitoutunut, niin sulla on itse voit valita sen, että mitä tuotteita sä hankit. Eli nimenomaan sen paikkakunnan tarpeiden mukaan. Että se on se etu siitä. Ja sillähän nimenomaan pyritään, että pystytään palvelemaan näitä, tai tarjoamaan mahdollisimman hyviä palveluja tälle paikkakunnalle. Meillä on monia tapauksia asiakkaiden suulla kertomina, jolloin he ovat käyneet kysymässä jotain tiettyä tuotetta isoista hallimyymälöistä tuolla kaupungeissa, niin siellä on myyjät ihan sormisuussa, että mikä se semmoinen tuote on, kysytään. Esimerkkinä vaikka tämmöinen kuin munkkituoli. Joensuulainen asiakas kyseli kaikista Joensuun kaupoista, että onko teillä munkkituoli. Ei siellä kukaan missään tiedetty, mikä on munkkituoli. He soitti meille ja me sanottiin, että meiltä löytyy varastostakin. Näitä on paljon tapauksia, jolloin tämmöisiä niin kuin erikoisuuksia, joita ei niin kuin ketjujen myymälöistä ole, niin saattaa löytyä tämmöisestä pienestä maaseutukaupasta. Mikä se munkkituoli? Se on aikoinaan luostareissa ollut ihan niin kuin nimensä mukaisesti semmoinen kokoon taitettava tuoli, semmoinen tämmöisillä kaarivilla sivuilla ja semmoinen ristikkojalka, joka se taittuu näin kasaan sitten. Siitä irrotetaan istuin ja sitten se runko laittuu kasaan ja siinä on pieni pehmuste. Sivussa semmoiset rimat, semmoiset leijonanpää käsinojat. Onko siitä virallisia tilastoja, mutta ihmiset vaan mieltää sen, että kaupungissa olisi edullisempaa. On toki tuotteita varmasti, että näin on, koska suuret myymälät, suuret ketjut, ne pystyy sisään ostaessa kilpailuttamaan tavaran toimittajia ja myös hyödyntämään sitä ainakin erikoistarjousten osalta, ja monesti ne erikoistarjoukset on vaan niitä sisäänheittotuotteita, että kyllä pitäisi jokaisen niin kuin miettiä sitten se lasku, minkä maksaa lähtiessä, että oliko se nyt sitten edullinen vai mentiinkö sinne vaan sen yhden edullisen tuotteen perässä sinne ja ostettiin kaikki muutkin sieltä. Näin monasti käy. Se on semmoinen ikuisuuskysymys ja se varmaan tulee olemaan ikuisuuskysymys. Mutta tosiasiahan on se, että se hintataso ei siellä kaupungissa ole sen edullisempi. Toki yksittäinen tuote varmaan saattaa ja löytyykin, joka on edullisempi kuin tällä paikkakunnalla, mutta kun kokonaisvaltaisesti katsotaan, että mitä se tulee maksamaan, kun sä lähet ja menet kaupunkiin, haet sen tuotteen tai järkkäät sille kuljetuksen sille tuotteelle tänne, niin ei se sen edullisempi ole. Silloin jos puhutaan tämmöisiä tuotteista, jotka on niin kuin ketjuhinnoiteltuja tai tuottajien, valmistajien hinnoittelemia, niin hinta on täällä meillä ihan sama kuin mitä se on kaupungissakin. Sitten tulee erikseen joku tämmöinen kampanja, tarjoustuote, joka voi olla sitten hyvin monenhintainen. Mutta niissäkin, jos puhutaan ketjujen tarjouksista, niin nekin on sitten ihan vastaavat täällä meillä. Esimerkiksi Laulumaa
malliston kampanjatuotteet on kautta maan samanhintaisia. Kyllä nämä kustannukset on tietenkin niin kilpailutettu, eli kustannukset on varmaan ihan vertailukelpoisia, että sen halvemmalla olisi niin kokonaisuutena saatu muualtakaan. Että. Omassa kunnassa monasti yrittäjien kanssa neuvottelemalla hinnat saadaan kohdalleen, mutta kaupungissa se on se hintalappu lyöty siihen ja sen siihen maksat siitä. Tämmöinen rakentaminen maksaa, mutta kuitenkin kun on esimerkiksi paikalliset rakentajat, niin on siinä etunsa sitten, että ei tule niin semmoisia kustannuksia, mitä mahdollisesti tulee, jos ne rakennusmiehet tulee jostakin muualta. Ja rakentaja kun keskittää hankinnat meille, niin siitä kyllä tulee rakentajalle ja asiakkaalle tuntuvat alennukset. Varsinkin tavarasta, mikä ei välttämättä käy meidän pihassa ollenkaan, että se menee suoraan asiakkaalle, ei tule varastointikuluja meille sitä. No siinä olisi kyllä toivomisen varaa, että sitä hyvin helposti lähdetään tuonne kaupunkiin ruokaostoksille ja sitten käytetään myös sitä erikoiskauppojen palveluita siellä kaupungissa, vaikka ne löytyisi tästä kotiseudulta ja omasta kunnasta. Tietysti noin niin pitkässä juoksussa voi olla hyvin todennäköistä, että polttoaineen hinta ei ainakaan tule laskemaan. Ja varmasti, että jos talous yskii yhtä pahasti kuin se on nyt yskinyt viime vuodet, niin ehkä sitten niin kuin yksi niin kuin lisäelementti niihin selviytymiskeinoihin on sitten se, että matkustaminen, jos ei käy mahdottomaksi, niin käy aina vain kalliimmaksi, jolloin sitten kannattaa lähteä miettimään sitä, että onko se nyt sitten muutaman euron säästö, niin kuin todellinen säästö. Kyllähän sitä kuulee lähes päivittäin, että niin jos käydään Varkaudessa, käytetään City Marketia tai Prismaa, niin isompia kauppoja, että sitten haetaan jotain tiettyjä tämmöisiä täydennystuotteita, on se sitten maito tai leipää ja sellaista täältä, mutta kyllähän niin tässä meidän harrastoimuus tietysti on, että löydettäisiin ne kaikki tuotteet siihen jokapäiväiseen ruoanlaittoon täältä, koska eihän se ole ilmasta sinne Varkauteen ajaa niitä hakemaankaan tai Kuopion tai Joensuuhun. Ja jos valikoimista ei löydy niitä suosikkituotteita, niin kuin aikaisemmin sanoin, niin niitä on mahdollisuus sitten niin kuin kuitenkin saada. Ainakin omalta kohdaltani yrittäjänä niin se aika on myös rahaa aika pitkälle, että sitä ei ainakaan niin kuin itse henkilökohtaisesti niin kaiken mahdollisen ostan Heinävedeltä ja sitten tilaan kotiin kuljetettuna ne, mitä on ostettava ulkopuolelta. Että kyllä siellä jossain Prismassa äkkiä hermot menettää, kun lähtee sinne hyllyjen välissä juoksemaan. Että kyllä tosiaan, niin jos ajattelee elintarvikkeita, niin ei ihan höhlää lähteä niitä kyllä muualta hakemaan. Jos näitä palvelua halutaan pitää, niin kyllähän se tarkoittaa, että niille pitää olla käyttäjiä. Ja jos ei käyttäjiä, niin kyllä ne vaan sitten supistuu ennemmin ja pienenee. Että näinhän se vaan menee sitten. Ainahan se on hyvä, että rahat tulee omalle paikkakunnalle ja sen kehittämiseen. Joo, sitten kokonaisuutena niin se, että me työllistetään paikallisia ihmisiä, niin sieltä tulee sitten hyötyä myös niin kuin laajemmin
muun muassa palkka- ja verotulojen ja näihin kautta. No kyllähän siitä on niin kuin etua meille kaikille, että silloinhan ne markat pyörii täällä tai eurot pyörii täällä meidän omassa kunnassa ja pystytään tämä palvelutaso säilyttämään. Että on mun mielestä suurin niin kuin, työtuonsa työllistävä vaikutus. Että kuitenkin on aika paljon muuttoliikettä työn perässä pois, niin saa edes jonkun verran ihmisiä pysymään näillä työpaikoillakin, mitä täällä tarjotaan, niin paikkakunnalla. Sehän sitä niin kuin elämää pitää yllä. Täällä on ihmisiä, varsinkin nuoria ihmisiä perheineen, että pysyvät ja perustavat perheensä ja pysyvät täällä. Että sen mä näkisin ihan selkeästi niin kuin ensimmäisenä. Jos täältä Heinävedeltä näitä erikoisliikkeitä häviää yksi, niin kohta häviää toinen ja tämähän kuihtuu kyllä ihan kokonaan. Ehkä niiden puute huomataan vasta sitten, kun niitä ei ole itse asiassa olemassa. Että nyt se on niin kuin itsestäänselvyys, mutta kun se yritys poistuu tai yrittäjä eläköityy ja lopettaa, niin sitten huomataan, että kun sama palvelu ostetaan kaupungista, niin se maksaakin huomattavasti enempi ja tuo itselle vaivaa, koska Karkauden kaupunki on edelleen se 50 kilometriä, joka on lähin kaupunki. Meidän velvollisuus heinäveteläistä on pitää yllä tätä Heinävettä talviaika, että kesäasukkaat kyllä pitää sitten kesäajan meidän täällä hengissä. Kyllä se niin kuin vähin mitä voi sanoa on tietysti, että se on haastava. Että se on selvää, että meillä on väki vähenee, tai se tietysti on mitenkään selvää, mutta että nyt se ainakin tällä hetkellä näyttää aika ilmeiseltä. Mutta toisaalta sitten samaan aikaan niin maailma pienenee. Se on selvää, että jos lähtee laskemaan niin kuin tulevaisuutta ainoastaan sitten reilun 3500 kuntalaisen tai niin kuin satojen asiakkaiden varaan, niin totta ihmeessä näyttää sitten kauhean huolestuttavalta. Kyllä se joka kivi täytyisi kääntää, eikä aina olla vastaus ei, että hyvin helposti syyllistytään siihen, että ei, mutta jos vastattaisiin kyllä ja mietittäisiin, että miten se asia saataisiin käännettyä niin kuin paikkakunnan hyödyksi, niin pienistä puroista kasvaisi vuolas virta. Nykyinen tekniikka antaa sitten mahdollisuuden, että samaan aikaan kun tämmöinen nettikauppa niin on uhka, niin se on myös mahdollisuus. Että kyllä varmasti tämä tulee olemaan tai on ollut ainakin niin kuin yrityksiä, jotka on joutuneet lopettamaan toimintansa, kun ei ole pystyneet sopeutumaan tähän tilanteeseen. Mutta sitten samaan aikaan on hyviä esimerkkejä yrityksistä, jotka on sopeutuneet tilanteeseen mainiosti ja myyvät tuotteita. On sitten kysymys luomulihasta tai netin kautta tai sitten vaikka vene- ja moottorikelkkakauppiasta, joka suurin osa asiakkaista hankkii jostain muualta. Jotka jaksaa kehittää yritystoimintaa, laajentaa monipuolista palvelua, niin on mahdollista pärjätä. Ja sitten on myös se mahdollisuus, että sitä työvoimaa ajatetaan tuonne lähikaupunkeihin Kuopioon, Joensuun, että niitä lisäeuroja haetaan sieltä sitten. Ne markkinat pitää hakea. Ja sitten on niin kuin erilaisia, että on olemassa palveluyrittäjä, joku
joku, jolleka riittää sitten terveyskeskuslähetteet tai tukan kasvu, eikö niin? Mutta sielläkin on varmasti joillakin on tilauskirjat täynnä ja toiselle pääsee heti. Et ei ole olemassa niin kuin, tavallaan niin kuin yhtä ongelmaa tai yhtä ratkaisua. Yksi konsti olisi joku palvelusetelin käyttäminen. Silloin asiakas voisi valita sen palvelun tuottajan. Niitä keinoja, niitä on paljon, mutta mikä viesti taas tulee niin kuin matkailijoilta on niin kuin se, että ovat hyvinkin tyytyväisiä näihin paikkakunnan palveluihin ja sitten, että Heinävedelle halutaan tulla. Että eikä se ole ainoastaan niin kuin matkailijat, jotka on Heinävedestä kiinnostuneita, vaan tänne halutaan muuttaa. Että sitä sai kuulla kyllä viime kesänä useammankin otteeseen. Ja tänä keväänä itse asiassa yksi pariskunta, joka viime vuonna kertoi, että ovat töissä Etelä-Suomessa ja heillä on 2 taloa, että heti kun saavat toisen talon myytyä, niin heillä on täällä tontti katsottuna, että sitten alkavat rakentaa kotia. Ja nyt se on tapahtunut, että he ovat saaneet nyt myytyä siellä ja rakennus alkaa. Ja ihan niin kuin työssä käyvä pariskunta, että haluavat tulla tänne pois sieltä Ruuhka-Suomesta. Mutta sitten palvelutuotantoon puolella varmaan on tätä tarvetta tullut lisää ja ihmisille on tullut maksukykyä ostaa erinäköisiä palveluita niin hoiva-alaan kuin kauneusalaan ja mitä siihen nyt liittyykin sitten, että ihmisten varallisuus on kasvanut ja sitä myöten palvelut myös pienissä kunnissa, niin kyllä ne yrittäjän elättää, jos jaksaa tehdä pitkää päivää. Samaan aikaan kun kilpailua on enemmän, niin samaan aikaan sulla on välineitä myöskin huomattavasti paljon enemmän. Ja nimenomaan just sitä, että se pitäisi nähdä että se, että Heinävedeltä saa kaikkia, mutta kaikkialle myös. Että se ei ole ratkaisu kaikille, mutta että se on ratkaisu moneen.